niin. Kyllähän tuota Euroopassa puhutaan nyt Suomesta. Hyvä, tervetuloa. Sä tuot tuota ilmeisesti terveisiä Euroopasta. No mehän tunnen tuon Pariisin jotenkuten. Mä voisin tuota Roopi nyt esitellä sen sulle kolmesta eri näkökulmasta. Ensinnäkin mun omasta näkökulmasta, kun mulla on siellä kaksi ystävää, Pierre ja Pascali. No sitten tuota historiallisesta näkökulmasta, niin Pariisissa on kaikkea tosi isoa ja sitten vähän pikkusempaa. Aha. Sitten poliittisesta näkökulmasta, niin tämä Emmanuel Macron, Ranskan presidentti, asuu Pariisissa. Mutta tätä Euroopassa puhutaan nyt paljon Suomesta. Kiitos tästä informaatiopaketista, joka tuli tarpeeseen. Ketkä kaikki siellä Keski-Euroopassa puhuu Suomesta? Excuse moi. Nyt mä en ymmärtänyt. Ah, excuse moi, kato ranskaa tarkoittaa, että mitä? Niin, että ketkä siellä Euroopassa puhuu Suomesta? Ah, no Angelica Merkel puhuu, Macron puhuu, Obama puhuu ja tietenkin mun ystävät Pierre ja Pascal puhuu. No nythän tää Obama ei enää ole presidentti, vaan Trumpi. Joo, sen mä tiesin niin kuin varmaan kaikki muutkin. Mikä niitä Suomessa sitten kiinnostaa? No meillähän on fantastinen innovaatioteknologia Suomessa, kun meillä on juustohöylä ja astian kuivauskaapi ja sitten korvapuustit. No korvapuustit on kyllä alun perin Ruotsista, mutta ei sitä tästä tarvi muistaa. Okay. Euroopassa puhutaan todella Suomesta. Kun sä olet siellä Keski-Euroopassa, niin kaipaatko sä mitään täältä Suomesta? No ei ne vasikan kivekset mullekaan joka päivä maistu, kun mun tekee välillä ihan semmoista suomalaista kinkkuananaspizzaa, mieli tai peruna. No peruna kyllä alun perin Saksasta, mutta ei sitä tästä tarvi muistaa. Pääasiat nautitaan, pidetään oikein hauskaa. Sä oot joutunut myöskin, Karoliina, liikkumaan kriisialueilla. No mua ei kyllä pilota koskaan, kun mä oon fataalisti. Emmanuel Macron sanoi, että kolmas maailmansota alkaa. Ei vaan uusi kylmä sota. No ei kylmä sota, mutta tämä suurvaltojen välinen jänne, että meidän pitää suomalaisten mennä vaan sinne keskelle. Että Euroopassa arvostetaan Suomea. Okei, no se on hienoa. Kiitos paljon tästä kansainvälisestä tuulahduksesta, jonka toit mukaan. Kuule Roope, nyt jos me oltais Pariisissa, niin mä antaisin sulle heti 4 kertaa, mutta kun me ollaan Suomessa, niin mä annan sulle vaan 2 kertaa. Aha, elikkä mitäs? Elikkä tässä on näin ja sit, no niin. Hyvä, kiitos paljon Karja-Leena Pirkkonen.